Haluatko nähdä nimesi tällä listalla? Tämä kaikki on sinullekin mahdollista. Mika Salon luotsaama Ultimate Driving tarjoaa kadehdittavia elämyksiä maalla, merellä ja ilmassa. Mennä pidemmälle vaan. Nyt pääset etsimään uskalluksesi rajoja ja tykittämään täysillä. Kisakireällä Formula 1:llä. Aivan sairas tuntu. Tämä täysvarusteltu varikko odottaa sinua Malmin lentoasemalla Helsingissä. Ajopäivä alkaa Formula 1-koulutuksella, jossa kuljettajat saavat perustaidot varikolla odottavan koneen kesyttämiseksi. Tuntumaa kilpa-autojen rajuun voimaan haetaan ensin testiajossa, joka tehdään Formula Renaultlla. Lopulta koittaa hetki, jonka uusi kuljettaja muistaa koko ikänsä. Alla hyrrää kilpa-autoilun kuningas. Mark Webberin kisakäytössä ollut Formula 1-auto. Ajo näkyy kaikille tiimiläisille varikon monitoreista. Jokaisella kuljettajalla on myös henkilökohtainen muistitikku, joka tallentaa ajon aikaiset tiedot. Kuljettajat saavat ajostaan itselleen myös videokoosteen, jolla voi paukutella ajohaalarin henkseleitä Facebookissa vaikka heti ajon jälkeen. Täytyy sanoa, että ei hevostakaan enempää. Ajopäivän päätteeksi on mahdollisuus vielä adrenaliinitasojen laskemiseen ja suun pieksentään lisäpalveluna järjestettävässä illanvietossa. Vähän myöhästy vaihtamisessa. Mä sanoisin, että menee nopeasti rajoittimelle, että jos pitää vähän ennakoida, kun punainen valo syttyy, niin silloin pitää olla jo liipasti vedetty. Olitpa sitten mies tai nainen, myyntikilpailun voittaja, synttärisankari tai muuten vaan tarpeeksi urhea kesyttämään tämän yli 600 hevosvoimaisen ohjuksen, niin takaamme, ettei se jätä sinua kylmäksi.